Mä haluan oikeesti vaan itkeä, mua ärsyttää, mua pelottaa, mua aistaa niin paljon. Ei tästä oo yhtään mitään. Huomenta ja tervetuloa mun vlogiputkeen osa kakkosen pariin. Nyt on siis maanantai ja on 20. päivä joulukuuta. Tervetuloa seuraamaan mun päivää. Herran jestas, tämä tästä vielä puuttu, tää mun juoma tippu tonne. Oikeesti. No niin, jutellaanpas nyt hetki. Mä rupeen kohta itkemään. Tänään on siis maanantai, joka tarkoittaa treenien osalta sitä, että mulla on tänään aktiivinen lepopäivä tälleen CrossFit-sanastolta. Elikkäs mulla on pelkästään PK, eli ei oo itse päätreeniä. Ja PK on siis peruskestävyys. Esim. Tunti juoksua, tunti pyöräilyä, tunti uintia, tunti hiihtoa, mut siis silleen, että syke on noin 145-165 väliltä, riippuen ihmisestä. Mitä tapahtui? Eilen treenin jälkeen mulle tuli jostain syystä mun oikea olkapää kipeäksi. Se eilen oli vähän kipeä koko päivän, mut ei silleen häirinyt niinku mitenkään super paljon, et mä ajattelin, että se on niinku sellainen lihaskipu tai sellaista. Se nyt on vaan pahentunut se kipu yöllä. Mä en mennyt saada unta, kun mä en oikein pysty nukkumaan. Kaikki asennot sattu siihen olkapäähän. Ja tälläkin hetkellä niinku tuntuu just tosi vaikea laittaa vaikka kun paita päälle, että siihen olkapäähän sattuu ja siihen särkee. Mä otin äsken särkylääkkeen. Mä en tiedä mikä homma tää on. Varasin mulle fysioterapeutin. Se on niinku tunnin päästä. Ja siis mua oikeesti pelottaa, että tossa mun olkapäässä on joku juttu. Silleen, että mä saan niinku jotakin liikakieltoa tai jotakin, koska tälläkin viikolla mulla olisi niinku kova treeniviikko tulossa. Ihan superkivan näköisiä treenejä. Mä en oikeesti vaan halua niinku yhtään treenitaukoa nytten. Mulla on ollut tässä jo pari viikkoa sitten oli yksi melkein täys lepoviikko, kun mulla oli toinen koronarokote. Sitten mä tulin vähän kipeäksi ja nyt mulla on niin iso treenimotivaatio. Ensi vuoden puolella, heti tammikuussa, mulla olisi tulossa kisoja, kaikkea. Niin mua vaan pelottaa niin paljon, että jos tois olkapäässä nyt joku juttu, että sit mä en pysty treenata. Niin, koska oikeesti se on niinku asia, mitä mä tykkään ja mihin mulla on tällä hetkellä motivaatio. Ja niin sata lasissa. Me tehdään niinku mun valmentajan kanssa paljon töitä sen eteen, että mä kehityn ja mulla olisi niin mahdollisuus niinku ensi vuonna jo kisota niinku kunnolla ja kaikkee. Ja nyt musta tuntuu vaan, että niin, mä pelottaa, että mulla on joku juttu, että mä en voi. Ja mä en haluaisi niinku yhtään nyt pitää mitään taukoa, koska mulla on niin iso motivaatio. Siis ton tämän päivän treenin, eli pelkän PK, mä kyllä pystyn tehdä, vaikka mulla olisi tää olkapää kipeänä. Normaalisti mä teen PK niinku juosten, mutta mä kyllä pystyn tehdä sen, jos mä teen jollakin kuntopyörällä. Siinä nyt ei ole mitään ongelmaa, mut sit kaikki niinku crossfit-treenit, niin en mä pysty tehdä tällä kädellä niinku mitään. Sitten menen tuonne fysioterapeutille ja mä toivon, että se sanoo, että siinä on vaan joku lihasjumi tai lihaskipu. Ei mitään vakavampaa. Mä oon laittanut tuohon nyt ihan sinkoon kaikkia kylmän keeliä ja kaikkea. Mä toivon, että sormet ristissä ja toivotaan. Ei oo mitään pahaa oikeesti. Tää on niin noloa, että mä itken tämmöisestä asiasta teille. Haluan nyt näyttää teille, että mitä, niinku, miltä musta oikeesti tuntuu. Joo, mä tiedän, että mä tulen olemaan tässä videossa niin paljon paskaa, että miksi mä itken tommosesta asiasta, kun jollakin on isommatkin ongelmat. Mutta tältä musta tällä hetkellä tuntuu, niin mä nyt halusin sanoa sen tähän. Pesin sitten kaikki meikit pois, koska mä itkin, niin ne levis. Joten mennään nyt sit ilman meikkiä tänään. Ja mulla on niinku värjätty kulmakarvat, niin siksi näyttää tältä. Mutta joo, nyt mä puen ja lähden sinne fysioterapiaa kohti. Ja mua pelottaa. En tiedä, huomaako vaatteista, että ei ihan hirveästi kiinnosta tänään, että miltä näyttää ja jaksa panostaa. Siis mä oon nyt kävelemässä sinne fysioterapiaa kohti. Piilolin sitä jotenkin huonosti ja mä en mennä nähdä mitään, joten tääkin on vähän random, mutta ehkä mä löydän perille. Voin sanoa, että nyt itkettää taas. Mä kerron teille kotona lisää, mutta oikeesti. No niin, nyt on kotiin saavuttu ja fyssari sanoi, että ei nyt ainakaan viikkoon mitään olkaniveltä rasittavaa. Odotin niin paljon tätä treeniviikkoa, kun noi treenit näytti niin kivalta ja nyt mä en saa tehdä niitä. Mä laitin mun valmentajalle viestiä, että se muuttaa mun tämän viikon ohjelma sillä, että siinä on jalkoja
korea intervalleja, mitä pystyy tehdä. Nyt mä teen mulle ruuaksi nakkikeittoa. Mulla olisi tuolla kyllä niinku riisiä kanaa, mutta mä haluan nyt tehdä nakkikeittoa, joten nyt mä rupean tekemään mulle lounasta. Mun piti siis mennä tänään mun kaverin kanssa käymään Helsinki Outletissa. Mä en ole vielä ihan varma, että mennäänkö me sittenkään, koska mulla esimerkiksi sattuu niinku vaatteiden päälle laittaminen, niin mä en oo tiedä, että kuinka järkevää se on niinku mennä tyyli shoppaille. Oikein voi testata mitään vaatteita. Mutta toi kipu kyllä ihan vähän helpotti, kun se paini ne niinku triggeripisteitä. Kyllä siihen niinku olkapäähän särkee vielä. Varmaan tänään menen sinne salille tekemään sitä pyöräilyä ja tollasta. Katsotaan mitä muuta tänään. Mä oon tukeutuu tähän mun nakkikeittoon. Se nyt tästä päivästä vielä puuttuiskin. Se on kuumaa. Mä nyt lähdin siis kohti sitä salia ja otin samalla myös pyyhkeen mukaan, koska ajattelin, että meidän infrapunasaunaan sen jälkeen. Mutta musta tuntuu jotenkin, että tää blogiputki meni nyt jo ihan täysin pilalle. Jotenkin ei oo yhtään fiilistä nää kuvata ja sit mä en oo yhtään niinku iloisella päällä. Niin sit niinku nää videokin musta tuntuu, että on paljon huonompi. On siis tehty. Mä tein porraskonetta ja pyörää. Porraskone nyt ei sinänsä kuulu CrossFitin PK-laitteisiin, mutta kyllä siinäkin PK pystyy tehdä, kun tekee vaan tarpeeksi kovaa, että saa sykkeet tarpeeksi ylös. Ja huomaa kyllä, että tuli parempi fiilis, kun pääsee vähän liikkumaan, mutta kyllä mua silti ärsyttää ja sattuu tuohon käteen, niin se on kivaa. Mä tulin nyt tänne infrapunasaunaan vähän rentoutumaan. Nyt mä lähdin tuolta salilta kotiin päin ja tuossa lopussa vielä olin hetken tuolla siis hierontatuoleissa. Se oli ihanan rentouttavaa. Nyt on kotiin saavuttu ja seuraavaksi mä syön välipalaa ja editoin tää video. Siis sori oikeesti, että musta tuntuu, että tää video on ollut tosi huono tänään, koska mulla ei oo ihan hirveesti ollut motii kuvata. Voi ollut just vähän huono päivä ja tälleen. Niin, joo. Mutta mä kuvailen taas sitten lisää, kun tapahtuu jotain järkevämpää. En mä oikein tarkkaati ainakin. Nyt mä itken taas tosta asiasta, koska äiti soitti mulle ja me jutellaan. Mitä nyt muuten olisi niin paha, jos mä tietäisin, että olisi vaan tämän viikon. Ja kun mä pelkään, että tässä on jotakin pahempaa silleen, että tää kestää jotenkin niinku kuukauden tai jotain kauemmin. Siis mä en oikeesti enää pitkän aikaa oo juonut mitään niinku limsaa tai mitään. Mut tänään mä oon vetänyt kokonaan pullallisen tätä Spritein sokeritonta. Siis tää on ollut tämmönen mun lohtujuoma. Mä voisin syöttää kynttilät, jos niistä tulisi vähän hyvää fiilistä. Siis mä ostin tän kynttilän ehkä viikko sitten ja tää on niinku ihan loppu jo. Siis mä oon polttanut aika paljon näitä kynttilöitä. Mä katsoin tossa äsken YouTube-videoita ja sit mä vähän söin. Ja seuraavaksi mä lähden käymään iskän luona. Mä vien iskälle samalla tän, jos katsoitte mun eilisen vlogiputken. Tiedätte, niin vien tämän nyt. Nyt mä siis kävin iskän luona, en kuvannut siellä mitään. Mä kävin saunomassa, vaikka mä kävin jo päivällä infrapunasaunassa, mut ne pyys mua saunaan, niin kävin siellä saunassa. Joo, nyt mä menen kotiin, kello on ehkä 9. Ajattelin, että mä voisin pikkuhiljaa lopetella tämän videon, että heti kun mä pääsen kotiin, mä pääsen editoimaan, että mä saan tän teille huomenna tubeen. Joten laittakaa tälle videolle peukut pystyyn, jos haluatte, että mä jatkan vielä tätä vlogiputkea, kun mulla on vähän semmonen olo, että jatkanko vai en, niin laittakaa videolle peukut pystyyn, niin mä tiedän, että haluatteko te, että mä jatkan tätä. Ja tilatkaa totta kai mun kanava, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Ja tulkaa taas huomenna kello 15 mun kanavalle. Toivottavasti uuden vlogiputken pariin. Moikka!